Tuloskausi on ohi, niin Traders Clubistakin tulee tällä kertaa Fundamentals-klubi. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Heti alkuun pikku ilmoitusluontoinen asia, eli jos et vielä huomannut, niin ETP-tuotteiden kaupankäyntiajat, ne on muuttunut nyt radikaalisti. Eli ennen kuin joutui ton kaupankäynnin lopettaa vähän aikaisemmin näillä johdannaisilla, niin nyt sitten on annettu tämmöinen kädenojennus, että voidaan vihdoin ja viimein treidata myös sinne melkein jenkkisulkuun asti. Tämä on treidaajille ihan hyvä uutinen, eikö vaan? Erittäin loistava uutinen, ja tosiaan ETP-tuotteet tarkoittaa näitä tiputuotteita, mistä mekin täällä Traders Clubin puolella on puhuttu. Ja minkä takia tämä on niin hyvä, on se, että usein kun jenkkimarkkina aukeaa, niin pari tuntia liikutaan aika rajusti suuntaan tai toiseen. Sen jälkeen tulee näitä hiljaisia tunteja, ja sitten se niin kuin toinen aktiivinen aika jenkkimarkkinalla alkaa silloin justiinsa 9, eli ne 2 viimeistä tuntia, ja nyt niitäkin pääsee treidaamaan. Ja sitten on vielä näitä erikoistapahtumia, kuten vaikka keskuspankin nämä kokoukset, silloin aina saadaan lehdistötiedote kello 21, ja sitten lehdistötilaisuus on 21.30, niin nyt niitäkin pääsee treidaamaan sitten näiden tuotteiden kautta. Eli huomattava parannus, ja varmaan tulee niin kuin itsekin otettua semmoisia tradeja, mitä aikaisemmin olisi ehkä pystynyt ottamaan nyt tämän uudistuksen myötä. Eli hyvä juttu. Ei ole SP500 päiväkynttilät oikeastaan juurikaan liikkuneet nyt tässä viime viikon kuvausten jälkeen. Eli kun kuvailtiin, niin oltiin aika lailla samalla tasoilla, ja silloin taisi sanoakin, että nyt jotenkin vähän tuntuu siltä, että nyt tässä on tässä niin kuin viimeisimmän pompun jälkeen puhti vähän loppunut, ja on se niin kuin näyttänyt ainakin toistaiseksi loppuneen. Se nyt on sitten vielä niin kuin ajan kysymys, että lähdetäänkö tuosta nyt sitten ylös vai alaspäin, mutta on ollut kyllä todella hiljainen viikko nyt viime viikko. Todellakin, eli ollaan periaatteessa aina klousattu suurin piirtein samalle tasolle, mistä ollaan aloitettukin päivä, ja todella tämmöistä flatlineausta viimeinen viikko. Et jos aikaisemmin puhuttiin siitä, että on ollut hiljasta, ja nyt on ollut niin kuin vielä hiljaisempaa, ja se range vaan pienenee, että siinä mielessä vähän harmillista treidaajan näkökulmasta, mutta jos miettii, että koko vuoden rangea, eli periaatteessa vuosi aloitettiin täältä, nyt tämä huippu ja niin kuin vahva vastustaso on ollut täällä 4200. Nyt kun ollaan tämän vuoden rangein yläreunassa, niin edelleenkin periaatteessa pätee se, mistä on aikaisemmin puhuttu. Että niin kun pysytellään täällä rangein ylälaidassa, niin kuitenkin tämä tekninen kuva ikään kuin jatkaa parantumista päivä päivältä ja viikko viikolta. Että jos mennään sinne niin kuin pidempiin timeframeihin, katsotaan vaikka viikkograafia, niin siellähän periaatteessa vasta esimerkiksi 50 liukuva keskiarvo on tästä laskusta kääntynyt sivuttaisliikkeeseen, ja nyt pikkuhiljaa lähtee kääntymään taas ylöspäin. Eli niin kuin tästä huomaa sen, että minkä takia se tekninen kuva paranee viikko viikolta, niin kun pysytellään kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella, niin se tekninen kuva sitä kautta paranee, kun ne kääntyy laskusta ensin sivuttaisliirtoon ja sen jälkeen takaisin nousuun. Ja sama niin kuin päivägraafeilla, jos mietitään sitten niin kuin näitä pidempiä liukuvia keskiarvoja, mitä katsottiin tuossa yhdessä jaksossa, että mitä niille tapahtui. Niin kun ollaan tuolla rangein ylälaidassa, niin käytännössä kuitenkin se niin kuin parantaa teknistä kuvaa koko ajan eteenpäin mentäessä. Et SP500 tosiaankin pieni range, ei liikettä minnekään, mutta sitten taas Nasdaqin puolella edelleenkin tämä vahvuus jatkuu, mutta niin kuin näkyy, niin nämä viimeiset viikkokynttilät on ollut todella pieniä, kun verrataan tänne aikaisempiin viikkokynttilöihin, mitä saatiin alkuvuodesta tai sitten tuossa viime vuoden laskumarkkinassa, niin hyvin pientä liikettä, mutta kuitenkin koko ajan ollaan menty pikkasen ylöspäin, ja täällä ollaan tehty uusia huippuja, että perjantaina tehtiin viimeksi vuoden huiput, ja jos miettii niin kuin tätä liikettä tuolta viime vuoden pohjista lähtien, niin nyt ollaan noustu kuitenkin jo se 28% sieltä ylöspäin, eli ollaan niin kuin selkeästi nousumarkkinan puolella, jos mietitään sitä teoreettista 20% rajaa, jonka jälkeen noustaan takaisin nousumarkkinaan, ja muutenkin tämä tekninen kuva täällä on huomattavasti paljon paremman näköinen kuin tuolla SP500 puolella, ja tämä näyttää selkeältä nousutrendiltä. Noiden 2 jenkki-indeksin puolella ei ollut oikeastaan mitään sellainen merkittävää muutosta ollut nyt viime viikkoon nähdä, mutta Bitcoinin graafilla, nimenomaan viikkograafilla, niin tässä on ihan mielenkiintoinen setup, eli tuossa on tosiaan tultu tuon 200 liukuvan päälle, ollaan tultu testaa sitä, ja siitä se on ottanut pikkusen reaktio sitten ylöspäin, eli se on käynyt jopa sinne vähän 200 alapuolellakin hakea vauhtia, ja nyt sitten on ruvettu piirtää uutta viikkokynttilää, ja se nyt totta kai on täysin auki, että mihin tämä viikko päättää, mutta nyt ollaan hyvinkin mielenkiintoisella tasolla.
Joo, tosiaankin Bitcoin otti sen verran vahvasti ylöspäin, että alkaa löytymään niin kuin mielenkiintoisia tukitasoja alapuolelta nyt, kun tullaan pienessä korjausliikkeessä alaspäin. Et viime viikolla me puhuttiin siitä Head and Shoulders-kuviosta, mikä tänne päivägraafeille oli muodostunut, ja se me myös triggeröitiin alaspäin sitten, eli käytännössä tässä olisi niin kuin potentiaali tälle Head and Shoulders-kuviolle, ja nyt eilen käytiin myös kokeilemassa tätä niin kuin hartialinjaa, ja myyntipainetta ainakin toistaiseksi löytyi sieltä, ja nyt niin kuin kysymys kuuluu, että lähteekö tämä toteuttamaan tätä Head and Shoulders-kuviota, jolloin myös siellä viikkograafilla saatettaisiin nähdä vielä syvempi korjaus tuohon 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, mutta tosiaankin täältä alkaa löytymään niin kuin erilaisia tukitasoja nätisti täältä Bitcoinista niin päivä- kuin viikkograafilta, että saas nähdä, kuinka syvää korjausta saadaan. Et mulla on itselläni ostotoimeksianto tällä hetkellä tuolla markkinalla tuossa 25 000 tasolla, eli siitä lähden hakemaan itse longipaikkaa, jos niin alas tullaan tuossa nykyisessä korjausliikkeessä. Sitten jos palataan vielä hetkeksi tuonne SP500 puolelle, niin vaikka viime vuosi tuntuikin hieman raskaalta, kun kaikki vaan tuli alaspäin, niin sä oot löytänyt ihan positiivista dataa kumminkin näyttää. Joo, eli tosiaankin nyt vihdoinkin vuosituotto on taas kääntynyt positiivisen puolelle. Ja semmoinen mielenkiintoinen havainto löytyy kanssa, että meillähän oli nyt 12 kuukautta putkeen tilanne, missä meidän vuosituotto SP500 puolella oli negatiivisen puolella. Ja aikaisemmin historiassa, kun on ollut tämmöinen niin kuin pidempijaksoinen negatiivisen tuoton ajanjakso, mikä kestää vähintään tämän 12 kuukautta, ja siinä vaiheessa, kun saadaan, tai se vuosituotto kääntyy takaisin positiivisen puolelle, niin katsotaan näitä ikään kuin signaalipäivinä, ja mitä siitä eteenpäin on osakemarkkinoilla tapahtunut. Niin nähdään, että aika usein nämä signaalipäivät ajoittuu tämmöisten selkeiden ja vähän pidempien karhumarkkinoiden päätteeksi semmoiseen pisteeseen, kun ollaan noustu selkeästi jo ulos sieltä karhumarkkinasta. Ja kuten tuosta taulukosta näkee, niin tuotot sen jälkeen on aika mukavia. Eli tuossa 1, 3 ja 6 kuukauden tuotoissa löytyy jotain negatiivisia havaintoja. Tosin ne on aika maltillisia ja pieniä ne miinusmerkkiset luvut siellä. Mutta jos katsotaan 12 kuukautta näistä signaalipäivistä, niin kertaakaan ei olla oltu historiassa vuodesta 1950 lähtien negatiivisen puolella 12 kuukautta signaalipäivän jälkeen, joka siis ollaan justiinsa äskettäin saatu tuolla markkinalla. Sitten toinen aika hauska havainto on se, että sama mistä juteltiin itse asiassa Titan-jaksoissa tällä viikolla, että muutama osake vähän niin kuin kannattelee koko pörssiä. Ja nyt on käynyt siis niin, että Applen markkina-arvo, yksi yritys, on jo yli Russell 2000-indeksin, joka siis sisältää 2000 yritystä, jotka on maksimissaan $4,5 miljardin arvoisia. Eli tässä on aikamoinen hyppy tulla Applella tuossa markkina-arvossa tullut tässä viime vuosien aikana. Joo, tosiaankin yksi firma yhtä kuin 2000 firmaa, ja tosiaan vaikka niin kuin se isoimmat firmat on sitä 4,5 miljardia, niin se keskiarvokin on yli 2,7 miljardia, mikä esimerkiksi niin kuin Suomen mittakaavassa jo tarkoittaa aika isoa firmaa, vaikka itsessään puhutaan small capeista tuolla jenkkimittakaavassa tuon Russell 2000-indeksin osalta. Mutta tässä huomaa, että mikä sillä on sillä merkitys sillä niin kuin massalla, kun ne liikkuu tuolla pörssissä versus joku yksittäinen yhtiö, että nämä tosiaankin myös tuolla niin kuin isoimpien firmojen SP500-indeksissä, niin näillä on hurja painoarvo näillä kaikista suurimmilla firmoilla, että taitaa niin kuin muutama näistä isoimmista firmoista muodostaa noin 20% koko sitä indeksistä, ja sen takia nämä indeksit liikkuu sitä aika niin kuin selkeästi siihen suuntaan, mihin nämä kaikista suurimmat firmat liikkuu. Me tuossa taannoin luvattiin, että ei enää kuluttajahintaindeksiä seurattaisi, mutta nyt sä ootkin, Jukka, kiertänyt tätä sääntöä sillä, että sä oot tuonut tänne tuottajahintaindeksiä. Se alkaa olla aika lailla tavoitetasoilla. Joo, tosiaankin saatiin viime viikolla dataa niin se kuluttajahintaindeksi kuin tuottajahintaindeksi, ja tämä disinflatorinen prosessi näyttää olevan sillä autopilotilla, kuten ollaan vähän spekuloitu täällä, ja tässä hyvin näkee jo, mitä tälle tuottajahintaindeksille on tapahtunut, ja kun tässä ollaan niin kuin siellä sen arvonluontiketjun siellä alkupäässä, niin usein se kuluttajahintaindeksi seuraa tätä tuottajahintaindeksiä, eli täällä nähtiin tosi raju pomppu, täällä mentiin itse yli 10% vuosi-inflaatiossa täällä tuottajahintaindeksissä, niin nyt se on palannut jo 2,3% vuositasolla, eli tosiaankin se kaikki inflaatiopaine on oikeastaan hävinnyt sieltä, ja ollaan hyvinkin lähellä sitä Fedin asettamaa tavoiterajaa. Ja myös sillä kuluttajahintaindeksin puolella saatiin niin kuin ihan hyvää dataa, ja tosiaankin seuraavien 2 kuukauden julkaisujen kohdalla, kun ne saadaan kuukauden päästä ja 2 kuukauden päästä, niin ne viime vuoden vahvimmat luvut tippuu pois sieltä, ja se CPIkin tippuu sinne lähemmäksi 3% jo todennäköisimmin.
Viime viikon jaksossa esitit tämmöisen negatiivisen skenaarion, että nyt kun luotonantomarkkinat on vähän kiristyneet ja on pitänyt katsoa vähän enemmän sitä, että kelle sitä luottoa oikeastaan annetaan ja siellä on vaan niin kuin tarkemmat speksit silleen, että kuka sitä saa, niin nyt sitten kumminkin data kertoo siitä, että luottojen määrä olisi kumminkin lähtenyt takaisin nousuun ton pienen dipin jälkeen, eli loppujen lopuksi niin tilanne ei olekaan ehkä ihan niin kireä kuin mitä alkuun pelättiin. Joo, ja se on niin kuin se yksi riskitekijä, mitä on hyvä seurata, ja nyt saadaan tämmöistä niin kuin kovaa dataa siitä. Eli kun noita luotonantokriteereitä yleensä seurataan tämmöisillä kyselytutkimuksilla, jotka on ikään kuin pehmeitä dataa, niin on hyvä seurata myös ikään kuin sitä kovaa dataa, eli sitä varsinaista numerista määrää, miten ne luotot ja lainat kehittyy tuolla pankkitasolla ja koko järjestelmässä. Eli jos katsotaan kaikki näitä jenkkilainoja pankeista, mitä pystyy seuraamaan tuolta St. Louis Fedin datapalvelusta, niin nähdään, että vaikka maaliskuussa nähtiin selkeitä dippiä ja luotonanto hetkeksi aika ainakin pysähtyi, niin nyt nähdään, että se on lähtenyt takaisin elpymään tässä viimeisten viikkojen aikana. Eli se yksi riskitekijä, joka niin kuin pysäyttäisi taloutta, on se, että jos lainananto tosiaankin niin kuin tyssää kuin seinää ja pankit ei enää halua tämän kriisiytymisen jälkeen antaa lainoja, niin siinä vaiheessa talous lähtee selkeästi hidastumaan päin, jos näin kävisi, mutta nyt niin kuin nähdään tästä, niin ainakin hetkellisesti ollaan palattu takaisin tähän nousu-uralle, ja tätä dataa on niin kuin hyvä seurata nyt jatkossa, että kuinka tämä tulee kehittymään. Eli tässä luoton ja lainanannossa on kaksi eri osapuolta, eli on hyvä seurata sitä, että miten halukkaita pankit on myöntämään sitä lainaa, ja toisaalta kuinka halukkaita lainaajat on ottamaan lainaa, että tästä niin kuin kombinaatiosta syntyy se niin kuin lainan määrän kasvu, tai tiputus mahdollisesti sitten. Et tietysti kun mennään tai ollaan menty nyt korkeampiin korkoihin ja niin kuin Fedin ohjauskorko on 5%, niin myös lainan hinta on kasvanut selkeästi ja siten se vähentää sitä lainan kysyntää. Eli se on se toinen puoli ja toinen puoli on se, että kun meillä on pientä stressiä pankkijärjestelmässä, niin se voi vähentää sitä lainan tarjontaa. Et nyt jos niin kuin miettii sitä, että missä tällä hetkellä ollaan tuolla ohjauskorossa ja korkomarkkinoilla ylipäätänsä, niin näyttäisi siltä, että ollaan tosiaankin siellä korkohuipussa ja ehkä niin kuin tästä eteenpäin ollaan niin kuin laskevien korkojen maailmassa taas, joka auttaa niin kuin tuolla talouden puolella, kun ne lähtee mahdollisesti ne korot laskemaan, mutta myös sitten niin kuin osakemarkkinoiden arvostuksen kannalta auttaa tämä. Ja kuten ollaan aina puhuttu täällä Traders Clubissa, niin tärkeämpi on se, että mihin suuntaan ollaan menossa. Eli jos mietitään tällä jääkiekkotermein, kun ollaan keskellä MM-kisoja tässä, että missä se kiekko tulee olemaan siellä kaukalossa, niin kannattaa luistella sinne eikä sinne, missä se on tällä hetkellä. Ja samaa miettii myös osakemarkkina, että mikä se on se tulevaisuus tässä ja miten toi tulee kehittymään tästä eteenpäin, ei pelkästään se, että mikä se tämänhetkinen tilanne on. Pörssissä on ollut hiljasta, mutta niin myös täällä sun mestarislaidilla, eli sun näkemys isommassa kuvassa, niin ei ole vissiin tullut mitään muutoksia tähän slaidiin. Ei ole mitään, ja nyt ei oikeastaan täällä ajankohtaisissa tilastoissa ja tapahtumissakaan ole mitään sen kummempaa, eli niin kuin mitään makroa ei nyt lähiviikkoina, mitään suurempaa on oikeastaan tulossa, ja se ei ole semmoinen, mitä markkina odottaisi, että toivottavasti markkina reagoi nyt johonkin suuntaan, kun ikään kuin tuloskausi on ohi, ja mitään merkittävää makroa ei ole odotuksessa tässä, niin markkinalla periaatteessa olisi valta nyt päättää, että kumpaan suuntaan se haluaa mennä. Et yksi asia, mikä käytiin tässä tämän viikon jaksossa läpi, niin oli tietysti se, että toi 12 kuukauden muutos, kun kääntyi vihdoinkin positiiviseksi, niin se käytännössä voisi lisätä tänne osakemarkkinan näkemykseen tätä tukevaksi tekijäksi, kun meillä on jo paljon erilaista evidenssiä siitä, että aina kun tämmöiset olosuhteet täyttyy, niin karhumarkkina on jo päättynyt, niin se olisi yksi semmoinen, minkä tähän voisi lisätä, mutta siellä alkaa olemaan niin pitkä lista jo, että ei nyt erikseen tätä yksittäistä asiaa lisätä tänne. Q1-tuloskauden kunniaksi, niin nyt pistetään fundamenttikakkulat päähän, ja ihmetellään vähän tuloslaskelmia ja sitä, että mitä siellä oikeastaan nyt sit pitää katsoa, että jos haluaa lähteä tekemään niin kuin fundapuolelta sijoituksia. Joo, tosiaankin. Nyt kun tämä sijoitusbuumi on ollut tässä käynnissä viimeiset vuodet, ja jotenkin tuossa korona-aikaan tuntui siltä, että ei ole mitään merkitystä, että tekeekö se yhtiö voittoa vai ei. Ja niin kuin se myös näkyy selkeästi tuolla Nordnetin omistetuimpien osakkeiden listalla kanssa. Et jos katsoo noita omistetuimpia jenkkiosakkeita, jotka löytyy Nordnetin appista, kun painetaan hakutoimintoa, niin tuolta löytyy nuo listat, mistä näkee nuo omistetuimmat osakkeet. Niin tuolta jenkkiosakkeiden listalta löytyy aika hurjia nimiä, jos miettii sitä, että
että minkälaisia tuloksia nämä yhtiöt raportoi. Ja mä tein itse tämmöisen niin kuin oman henkilökohtaisen mustan listan yhtiöistä, joihin en usko lainkaan. Ja niin kuin se tarkoittaa sitä, että en usko, että nämä yhtiöt tekee koskaan semmoista vuositulosta, joka olisi positiivisen puolella. Ja siten nämä on niin kuin hyvin todennäköisiä konkurssikandidaatteja ainakin pidemmällä aikavälillä, koska mikään firma ei selvi pitkiä aikoja hengissä, jos se vaan jatkuvasti tekee isoa tappioita tuolla pörssin puolella. Ja sen takia mun mielestä jokaisen sijoittajan kannattaa niin kuin tasaisin väliajoin tarkastaa sitä omaa salkkua sen suhteen, että onko nämä semmoisia yhtiöitä, jotka tekee voittoa nytten tai jolla on niin kuin hyvin selkeä polku sinne voitollisuuteen mahdollisimman pian, koska useimmiten sä et halua omistaa semmoisia yhtiöitä, jotka tekee tappiota, koska ne tuhoaa sitä omistaja-arvoa, ja yksinkertaista oikeastaan voisi sanoa niin, että mitä pidempään semmoisia yhtiöitä omistaa, niin sitä todennäköisemmin sä tulet häviämään rahaa, ja se yhtiö jossain vaiheessa tulee menemään konkurssiin, tai ainakin sä häviit siinä ainakin sen 70-80-90% tai jopa enemmän. Ja sen takia niitä rahoja ei mun mielestä kannata makuuttaa semmoisissa yhtiöissä, joiden liiketoiminta on niin kuralla, että ne ei voittoa tee lainkaan tai se niin kuin ole selkeä se polku siihen voitollisuuteen. Ja oikeastaan siitä kumpuu se idea, että kurkataan pikkasen näitä viimeisimpiä tuloslaskelmia ja katsotaan, että mistä niin kuin voi huomata sen, että se firma ei ole kovinkaan niin kuin elinkelpoinen ainakaan niin kuin tällä hetkellä tuon raportoidun tuloksen perusteella. Lähdetään alkuun hyvinkin yksinkertaisella tuloslaskelma, joka kuuluu siis Lucidille, sähköautofirma, ja tässä ei oikeastaan muita tulonlähteitä ole tässä laskelmassa kuin tämä revenue, ja siellä on tuo yksi rivi, 149 miljoonaa, ja sen jälkeen loput rivit, mitä sen jälkeen oikeastaan tulee ennen loppuriviä, niin on aika lailla kuluja, ja tästä niin kuin nähdään aika nopsaa, että toi 149 miljoonaa, niin heti seuraava rivi 500 miljoonaa on jo sitten se, että mitä ollaan niin kuin käytetty rahaa, jotta ollaan päästy edes ton näköiseen liikevaihtoon, niin tämä on aika nopeasti persnettoa tekevä firma. Kyllä, tässä näkee hyvän esimerkin siitä, että minkälainen on täysin kestämättömällä pohjalla oleva liiketoiminta. Eli tosiaankin tuossa nähdään, että kuinka paljon ollaan saatu rahaa. Lucid toimitti 1406 sähköautoa tässä ensimmäisellä kvartaalilla ja sai niistä ton 150 miljoonaa tuloja, ja seuraavalla rivillä nähdään, että kuinka paljon näiden autojen valmistaminen maksoi, eli 500 miljoonaa. Tästä nähdään selkeästi, että yhtiön bruttokate on todella ruman näköinen, ja niin kuin sen jälkeen, kun lähdetään vasta vähentämään näitä muita kuluja, eli näitä T&K-kuluja sekä sitten näitä yleisiä myyntiin, markkinointiin, hallintoon liittyviä kuluja, niin ne tuloslaskelma menee huomattavasti vielä enemmän miinuksen puolelle. Eli se ensimmäinen vinkki on, että sen bruttokatteen, eli se liikevaihdon ja sen liikevaihtoon menevien kulujen pitäisi olla positiivisen merkkinen, jotta tämä on niin kuin elinkelpoinen tämä business. Ja nyt hyvä esimerkki on varmaan se, että okei, Teslahan oli vuosia tappio tekevä firma, mutta mikä se oli se bruttokate silloin aikaisemmin? Voidaan hyppää Teslan tuloslaskelmaan vuodelta 2011. Nähdään, että mikä se oli se automyynti sekä siihen liittyvät kulut, niin nähdään, että täällä on tämä bruttokate kuitenkin plussan puolella, ja semmoisessa tilanteessa, kun autoja toimitettiin ja tehtiin itse asiassa vähemmän kuin mitä Lucid toimitti nyt tällä hetkellä. Eli siinäkin vaiheessa Teslan bruttokate oli positiivisella, kuten nähdään täältä bruttovoittoriviltä, eli tämän tyyppisiä liiketoimintoja on mahdollista skaalata sitten voitollisiksi, eli silloin kun jokainen myyty tuote kappale määrä kasvattaa sitä voittoa, jotka sitten voi lähteä kattamaan niitä muita liiketoiminnan kuluja, jotka toki vei Teslallakin silloin aikaisemmin tämän liikevoiton sitten negatiivisen puolelle, niin siinä on niin kuin mahdollisuus kuitenkin skaalaamalla sitä bisnestä päästä sinne voiton puolelle, toisin kuin tässä Lucidin esimerkissä, jossa käytännössä mitä enemmän myydään, sitä enemmän tehdään tappiota, kun tämä bruttokate on niin paljon negatiivisen puolella. Sitten jos palataan vielä tähän Lucidin tuloslaskelmaan, niin täältä jos katsotaan alariviltä, että 2022 vuonna on tehty vähemmän tappiota kuin sitten 2023, ja kun 2023 on kumminkin tehty enemmän autoja kuin taas sitten edellisenä vuonna 2022, niin se ei ole hirveän skaalautuvaa, että jos me ruvetaan tekemään enemmän sitä hyödykettä, niin sen jälkeen tulee myös lisää tappiota, niin se ei oikein ole kannattavaa bisnestä. Ei tosissaan, eli tässä hyvin näkee, että kuinka 150 miljoonan liikevaihdolla
tehdään lähes 800 miljoonan liiketappio. Eli tämä business ei niin kuin vaikuta siltä, että tämä on millään tavalla elinkelpoinen, ja tämän lisäksi vaikuttaa sillä hetkellä, että Lucidilla on ongelmia myös tuon bisneksen skaalaamisessa ja siinä kysyntäpuolessa ongelmia näinkin matalilla toimitusmäärillä, eli kysyntää ei tunnu olevan heidän autolleen tällä hetkellä. Ja tässä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että tässä on tämmöinen niin kuin megatrendi, eli sähköautot, ja usein sijoittajat innostuu tämmöisistä yhtiöistä, ja niitä tulee yleensä silloin kiihtyvällä tahdilla pörssiin, niin kuin nähtiin, että sähköautofirmoja tuli tuossa 2020-2021 pörssiin, listautui vaikka minkälaisia. Osa niistä on mennyt jo konkurssiin, osa ei ole päässyt koskaan niin pitkälle kuin vaikka Lucid ja Rivian, jotka mulla oli tuossa listalla, jotka kuitenkin niin kuin valmistaa jo tuhansia autoja kvartaalissa. Että nämä on niin kuin ne melkein niin kuin pisimmälle päässeet firmat, mutta me nähdään tuosta niin kuin bruttokatteesta, että se on täysin kestämättömällä tasolla se liiketoiminta, ja se pelkästään polttaa sitä omistajien rahaa siellä yhtiön kassassa, ja mitä enemmän liiketoiminta skaalautuu, niin sitä enemmän tehdään tappiota. Eli näissä yhtiöissä sijoittajan pitää vaan nähdä punaista väriä ja ennemminkin irrottautuu ja miettiä semmoisia firmoja, missä päästään sinne niin kuin voitollisuuteen ja missä nämä yhtiöt luo sitä omistaja-arvoa. Ja kun se osake käytännössä tarkoittaa sitä, että sä omistat palan siitä yhtiöstä ja sitä yhtiön tuloksesta, niin kysymys on, että haluatko sä omistaa sitä niin kuin negatiivista tulosta vai sitä positiivista tulosta. Ja tämä pitäisi olla niin kuin suhteellisen selkeä vastaus jokaiselle sijoittajalle. Mutta sitten toisen esimerkin kimppu, eli AMC. Varmaan kaikki muistaa meemiosakeajoilta, kun AMC lähti kuuhun ja yhtä kovaa sitten kanssa tonttiin. Ja tässä on vähän pidempi lista erilaisia rivejä ja samat perusperiaatteet kumminkin pätee. Eli sä oot aika näppärästi jo tuosta ympyröinytkin vihreällä noi rahat, jotka tulee sisäänpäin, ja punaisella ympyröity sitten ne rahat, jotka lähtee ulospäin. Ja sitten jos täällä nopeasti lasketaan bruttokate, eli tuolta punaiselta alueelta, jos noin 4 ekaa riviä lasketaan yhteen, tulee tämä punaisella merkattu 896,5 miljoonaa, ja se jos miinustetaan sitten tuolta vihreän alueen alariviltä, eli 954 miljoonaa, niin jäädään hintsun verran vielä vedenpinnan yläpuolelle, mutta sitten kun tulee kaikki muut hölynpölykulut päälle, niin sen jälkeen ollaankin taas pinnan alla. Joo, tosiaankin. Tässä on semmoinen liiketoiminta, joka on ollut olemassa jo pitkän aikaa ja ennemminkin siellä elinkaaren loppupäässä, kuten sanoit. Ja tässä on niin kuin hyvä huomioida, että tämmöisiä taantuvia aloja ja liiketoimintoja, niin näitä on aika vaikea kääntää voitolliseksi. Kuten kaikki tietää, niin elokuvissa tulee käytyä vähemmän, ne kävijämäärät on tippunut, ja vaikka nämä elokuvateatteriketjut on keksinyt erilaisia tapoja rahastaa nostamalla lippujen hintoja, tuomalla alkoholitarjoilua tonne, tuomalla niin kuin, kaikenlaista erilaista myyntiä tuonne elokuvateattereihin, niin siltikään ei tehdä voittoa. Eli tämä oli tappiollista liiketoimintaa ennen koronaa. Korona aiheutti hirveän loven näiden firmojen tuonne taseeseen ja isoja tappioita tehtiin siihen aikaan, ja myöskään koronan jälkeen, nyt kun ollaan täysin elvytty jo siitä ja ollaan niin kuin normaali yhteiskuntaan palautunut niin kuin normaalille tasolle, ja edelleenkin tehdään tappiota. Eli nämä liiketoiminnat, huolimatta siitä, että uusia niin kuin hittielokuvia tulee ja tehdään ihan niin kuin hyviä myyntejä yksittäisten elokuvien kohdalla, niin kuitenkaan ihmiset ei enää käy samalla tavalla elokuvateattereissa, ja tämä liiketoiminta ei niin kuin vaikuta siltä, että tämä voisi kääntyä enää voitolliseksi pidemmässä juoksussa, mitä vaadittaisiin siihen, että pystytään luomaan sitä omistaja-arvoa sitten. Ja kuten sanoitin, tässä liiketoiminnassa tämä ikään kuin bruttokate jää pikkasen plussan puolelle, eli tosiaankin ikään kuin näiden tuottojen saamiseksi menneet kiinteät kulut niin on pikkasen pienemmät kuin se liikevaihto, mikä tarkoittaa sitä, että meillä jää pikkasen vielä niin kuin bruttovoittoa tästä, mutta sen jälkeen kun nämä yleiset kustannukset liiketoiminnasta vähennetään ja kaikki muut kustannukset, niin joudutaan kuitenkin yli 200 miljoonaa tappion puolelle, ja tätä voitaisiin verrata tonne, että kuinka paljon tuo liikevaihto 950 miljoonaa, jolla tehdään 235 miljoonan tappio, niin huomataan, että siinä on aika iso ero kuitenkin vielä siihen, että liiketoiminta kääntyisi voitolliseksi, vaikka ollaan tehty minkälaisia kustannussäästötoimia, ja niin kuin pikkasen parannettu tuolta viime vuodesta kuitenkin, jolloin osittain vielä korona vaikutti liiketoimintaan, mutta ei se kuitenkaan niin kuin kovin hyvältä näytä tällä hetkellä. Jos tehdään tuommoista melkein 1 000 miljoonan
vuosivauhdilla tappiota tuossa liiketoiminnassa, niin se tarkoittaa sitä, että käytännössä kassaa syödään koko ajan ja omistajilta on pakko kerätä lisää rahaa sen liiketoiminnan jatkamiseen vaan, minkä hyvin näkee myös täältä niin kuin viimeiseltä riviltä. Eli tässä näkee tämän, että kuinka paljon näitä osakkeita on liikkeellä ja tässä on iso ero tuohon viime vuoteen, eli tuo osakemäärä on kasvanut tuommoinen 35% viime vuodesta, mikä tarkoittaa sitä, että kun osakemäärä kasvaa siellä firmassa, tarkoittaa sitä, että se sun yksittäinen osake omistaa ikään kuin pienemmän määrän enää sitä yhtiöstä, ja tämä on niin kuin yleensä mitä tapahtuu näillä tappiota tekevillä firmoilla, niin ne joutuu koko ajan keräämään lisää rahaa omistajilta, että tästä liiketoimintaa voi jatkaa, ja sitä yleensä tehdään laskemalla liikkeelle uusia osakkeita, joka pienentää, eli dilutoi sitä sun omaa omistusta siitä yrityksestä, ja sitä kautta vaikka se yritys jossain vaiheessa onnistuisi tekemään sen käännöksen, niin sun omistusoikeus on luultavasti hyvin paljon pienempi kuin mikä se oli niin kuin aikaisemmin siinä yhtiössä. No tässä nyt oli kaksi hyvin erilaista esimerkkiä, eli tämmöinen aika uusi firma ja sitten vanhakin firma, ja sitten noi muut siellä sun mustalla listalla on varmaan siitä jostain välistä, ja totta kai mikä vaan voi olla mahdollista. Eihän se tarkoita sitä, että vaikka me nyt käytiin tässä nämä niin kuin huonoina esimerkkeinä läpi, niin ei tarkoita sitä, etteikö nämä voisi kääntyä joskus voitollisiksi, mutta kuten näistä laskelmista näkee, niin kyllä siinä on aika paljon matkaa, aikamoista veiviä ja taikatemppua saa heittää kyllä, jotta toi saataisiin niin kuin voitolliseksi toi bisnes. Joo, ja hyvä huomata itse asiassa se, että yleisesti ottaen listatuista yrityksistä pääosa on huonoja sijoituksia ja tulee häviämään rahaa, mikäli pidät niitä niin kuin koko ajan, kun ne on pörssissä listattuna. Eli itse asiassa se osakesijoittamisessa se tuotto muodostuu siitä, että aika pieni ja harvalukuinen niin kuin määrä niistä yhtiöistä on niitä supervoittajia, ja siihen perustuu myös se, että minkä takia indeksit on niin hyviä sijoituksia, koska niitä harvoja voittajia on vaikea valita sinne salkkuun, ja sen takia indeksit menestyy niin hyvin, kun ne yleensä nappaa ne kaikista suurimmat tai suurimmiksi muodostuvat firmat sinne indeksiin jossain vaiheessa, ja hyötyy siitä koko nousta sitten sen ajan, kun se yhtiö on siellä indeksissä. Kun taas suurin osa firmoista menee ennemmin tai myöhemmin konkurssiin, ja mitä pidempään niitä pitää siellä salkussa, niin sitä todennäköisemmin häviää rahaa. Mutta toisaalta se osakepoiminnan mielekkyys liittyy myös siihen, että vaan pieni osa näistä yhtiöistä menestyy niin rajusti kuin ne menestyy, ja sitten myös niiden tuotot on niin paljon niin kuin isompia kuin se indeksituotto taas sitten itsessään, kun indeksissä on kuitenkin niitä heikompiakin yhtiöitä mukana. Et siinä mielessä tässä niin kuin kaksipiippuinen juttu, että osakepoiminta on haastavaa, mutta silloin kun siihen onnistuu ja löytää niitä megavoittajia, niin sekin kyllä palkitsee sitten niin kuin kovemmin kuin se indeksi itsessään. Sitten jos lasketaan ne fundakakkulat hetkeksi tuohon pöydälle, niin katsotaan tätä kurssigraafia Lucidin osalta. Sähän olit kans longina silloin joskus 21 muistaakseni, silloin kun oli tämä kovin kiimo päällä näissä meemiosakkeissa. Ja silloin, jos sä olet treidaaja, niin sähän voit ihan hyvin hakea myös tämmöisiä lyhyitä pieniä pelipaikkoja. Totta kai se, että jos sä sitten oot tämmöinen niin long-only sijoittaja ja haluat niin kuin pitää niitä pitkässä salkussa, niin silloinhan nämä firmat, just kun katsottiin tuloslaskelmista, niin ei välttämättä ole niitä hirveän hyviä petsejä, mutta jos sä treidaaja, niin totta kai laskumarkkinastakin löytyy aina hyviä mestoja. Joo, toki nämä yhtiöt pomppii rajulla tavalla edelleenkin, ja ehkä se markkina, missä oltiin silloin 2020-2021, niin oli hyvin erilainen markkina kuin missä nyt ollaan. Nyt ollaan niin kuin jossain määrin palattu semmoiseen markkinaan, missä fundamentit taas merkitsee, vaikka kuitenkin niin kuin vieläkin nähdään niin kuin prosentuaalisesti 10% hyppyjä näissäkin yhtiöissä. Mutta jos katsoo, että mitä tälle vaikka Lucidille on tapahtunut sen jälkeen, kun saavutti huippunsa tuolla 2021, niin siitä arvosta on lähtenyt 90% nyt, ja jos vierretään tätä graafia tänne oikealle päin, niin näkee, että mitä tämä yhtiö on tehnyt, tämä osakekurssi on tehnyt, eli niin kuin näkyy, niin täällä on tämänkin vuoden puolella tämmöinen vahva pomppu kyllä, missä prosentuaalisesti ollaan hypätty paljon, mutta keskimäärin näissä niin kuin yhtiöissä, jotka vaan häviää rahaa, niin yleensä nämä pomput aina hiipuu ja sen jälkeen mennään uusiin pohjiin, että on aika niin kuin rumaa katseltavaa, että miten tämä on tullut täältä $60 nytten noin $7 tasolle tämä osakekurssi, ja niin kuin tästä osakekurssistakin jo näkee, että kaikki liiketoiminnassa ei selkeästi ole ihan kunnossa. Ja voidaan katsoa tähän kaveriksi esimerkiksi vaikka toi AMC, mistä äsken puhuttiin,
niin täälläkin nähdään, että koronan jälkeen, kun saatiin se hurja short squeeze täällä, niin se kyllä lähti pikkuhiljaa se osakekurssi palautumaan tänne normaalille tasolle ja ehkä niin kuin liiketoimintaa vastaavalle tasolle. Ja täälläkin näitä erilaisia pomppuja ollaan nähty, mutta nämä ei niin kuin missään nimessä ole niin kuin sijoittajan kannalta niin kuin järkeviä osakeita siinä, että nämä ehkä niin kuin treidaajan kannalta nämä pomput on hyödynnettävissä, mutta jos sä vaan holdaat sitä osaketta, niin tämä tekee koko ajan vaan alempia pohjia ja menee kohti niin kuin sitä arvoa, mikä tällä yhtiöllä on. Eli mitä pidempään sitä tappiota tehdään vuoden jälkeen, niin sitä lähemmäksi nollaa tämä menee niin kuin lähes väistämättömästi sitten. Hiljaisuus jatkuu myös mun salkussa, eli ei ole nyt viimeisen viikon aikana niin tapahtunut yhtään mitään, eli odotellaan ja toivotaan, että markkinoilla tapahtuisi jotain, mitä voisi lähteä sitten hakemaan pikku indeksiveiviin. Joo, siirrytään suoraan tuohon mun salkkuun, ja mä itse otin tuommoisen itse asiassa shortti-viputuottajan tänne salkkuun, ja tämä on vaan sen takia, että se on ikään kuin tämmöinen salkun suoja, ja niin kuin odotan ja toivon, että jos lähdetään nyt pienen korjausliikkeeseen alaspäin, niin mä lähden lisäämään osakepainoa, ja tämä toimii siihen osakepainon lisäykseen tämmöisen niin kuin hyvänä hedginä sitten. Eli sitten jos se pohja pettäisikin alta, niin tämä sitten taas vähentäisi sitä potentiaalista tappiota siellä salkun puolella. Ja tässä sorttituotteessa se stoppi on se 4200 päällä, eli sitten jos selkeästi niin kuin rikottaisiin nämä tämän vuoden huiput, niin sitten tämä menisi knokkiin tämä tuote. Eli tämä on tämmöinen vähän niin kuin hedge-ratkaisu tässä vaiheessa, ja niin kuin, vähän niin kuin uskon ja toivon, että markkina voisi ottaa pientä korjausliikettä alaspäin, ja siinä vaiheessa tulee niin kuin hyöty tästä shorttituotteesta esiin. Ja toinen rivi, mikä tuonne salkkuun tuli, niin on toi Mobileye, eli se tekee näitä autojen turvaratkaisuja ja myös keskittyy tuohon autonomisen ajamiseen, mikä on hyvin mielenkiintoinen tässä seuraavan parin vuoden aikana. Ja yhtiön reaktio viimeisimpään tulosraportti oli vähän negatiivinen, mutta se pomppu siitä negatiivisesta reaktiosta oli tosi positiivinen taas, eli siinä vaiheessa niin kuin, ostajia löytyi ja yhtiö näytti vahvuutta sitä kautta, joten otin longin siihen, että toi yhtiö on mun mielestä niin kuin mielenkiintoinen liiketoimintana, ja nyt sinne muodostui vähän semmoinen kurssikuvio, minkä takia sai vihdoinkin napattua ton yhtiön salkkuun. Tuo indeksisortti vaikuttaa omaan silmään kanssa ihan niin kuin hyvältä ratkaisulta tässä vaiheessa. Et melkein siinä vaiheessa, jos me lähdetään rikkoon niitä liukuvia keskiarvoja, jos nyt ihan väärin muistan, niin me ollaan siinä SP500 just siinä 20 liukuvan päällä lepäilemässä. Et jos se siitä lähtee valuu hirveästi alaspäin ja viimeistään sitten sen, kun mennään sen 50 alapuolelle, niin sittenhän siinä oli taas matkaa sinne 200 liukuvalle. Siinä olisi periaatteessa aika hyvä semmoinen shorttipaikka siinä mielessä, että ottaisi just sen matkan, mikä siinä nyt on, ja sen jälkeen taas siellä 200 liukuvalla, niin pistäisi shortin takaisin kiinni ja ottaisi sitten ehkä longia siinä vaiheessa. Joo, ja tosiaankin tässä oli ideana myös se, että kun ei millään olla päästy nyt se 4200 pisteen päälle, ja nyt ollaan kuitenkin aika lähellä sitä, että alle 100 pisteen päässä siitä, mistä toi shortin stoppi on, niin periaatteessa saa niin kuin aika pienellä riskillä, ja muutenkin toi positio on aika pieni, että se on vähän yli prosentti tuosta salkusta, että se ei juurikaan hetkeä tuossa salkkuu mihinkään, mutta sitten taas jos lähdettäisi rajummin laskemaan, niin siinä on kuitenkin sen verran vipua, että se selkeästi niin kuin suojaisi tuota salkkuu, kun lähtisi täyttämässä taas niin kuin osakelongeilla odottaen, että se markkina kuitenkin kääntyy nousuun siitä tekemällä korkeamman pohjan suhteessa siihen, vaikka mitä tehtiin tuossa maaliskuussa. Hiljaisesta viikosta huolimatta saatiin ihan kunnon jakso taas kasaan tällekin viikolle, ja samat vanhat tutut jutut, pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen. Oliko tässä fundamenttisetissä mitään järkeä? Haluatteko te enemmän näitä jatkossa, vähemmän, jätetäänkö täysin nollaan, pidetäänkö täysin treidipainotteisena, kommentoikaa, ja nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä treidejä. Morjens.